ihan ensin löysät pois, että saadaan kunnon ote siitä mailasta. Harri Helivaara, mikä sun suhde on kalenteriin, urheilukalenteriin? Onko se sun päässä, onko se sulla jossain tuolla? Tai mikä, mitä sä ajattelet siitä filosofisesti, käytännöllisesti, urheilukalenteristasi? No mun mielestä urheilu on sellainen kalenterin kannalta vaikea asia, että urheilu menee usein se kalenteri edelle. Se on ainakin, mitä mä huomaan, että sen kanssa välillä joutuu taistelemaan, että mitä priorisoi elämässä. On perhettä, urheilua, ehkä jotain muitakin asioita, mitä haluaisi saavuttaa, niin minkä lyö sinne kalenteriin ekana. Ja sitä joutuu oikeasti vääntämään. Ja varsinkin tennispelaajana, kun vuosi on aika pitkä, kausi on niin pitkä, niin kalenteri on aika nopeasti täynnä. Tämä on hieno vastaus. Me saadaan tämä monenlaisia vastauksia, koska teitä vieraita tulee olemaan paljon. Ja sinulle siis urheilu menee jonkun muun edelle ja sitä kautta se kalenteri ajaa monien asioiden edelle. Tämä on hieno vastaus. Mutta lähdetään sitten ihan pikkusen katsotaan taaksepäin, koska siis Torinossa palattiin finaaliturnaus ATP:tä. Viime kuussa 20 päivän kieppeillä palattiin viimeinen matsi. Sen jälkeen sä oot ollut tässä nyt vähän niin kuin tenniksestä lomilla, mutta se, että me ollaan akuutin asian perässä, niin ensi kuussa jo toinen ensimmäistä. Missäs kiertue jatkuu? Kyllä se perinteisesti tenniskalenteri Australiasta lähtee liikkeelle ja tosiaan tänä vuonna päivämäärät on suunnilleen toinen päivä tammikuuta alkaa ja sehän tarkoittaa, että pitää jo aika hyvissä jo ennen uutta vuotta lähteä. Pian mennään taas. Onko toi riittävän pitkä tauko? Ei. Jos pelaajilta kysytään, niin se on ihan toivottoman lyhyt. Varsinkin jos haluaisi kehittää jotain fyysisiä ominaisuuksia tai muuta, niin aika lyhyt blokki siihen tulee. Se on enemmänkin semmoista päivien laskemista, että kuinka monta päivää uskaltaa lepää, että sitten ehtii taas treenata. No tähän vähän liittyen, niin mites nyt sitten näin lyhyt tauko? Joissain lajeissa tavallaan tauolla kehitetään asioita ja muuta, mutta miten tässä nyt ehtii vetämään sitten analyysin? No kerro ensin se, että mille sijoille päätyitte Lloyd Glasspoolin kanssa ATP-sijoitukselle ja sitten mä otan kohta uudestaan kiinni siitä, että miten siitä jatketaan eteenpäin. Mikä on nyt tilanne? No nyt tilanne on älyttömän hyvä, siis parempi kuin olisi voinut ehkä uskoakaan jopa itse, että tavoitteista mentiin yli ja oikein kovaa. Me oltiin tänä vuonna maailman viidenneksi paras tennispelaaja pari nelinpelissä ja henkilökohtaisesti ollaan ranking 11 ja 12. Aika makea tilanne, ihan 1-2 matsia vielä, niin olisi tietysti voinut vielä nousta ylemmäs, mutta jokainen voitto oli jo tähän mennessä aika plussaa. Joo, ja nyt mä palaan sitten siihen, että on lyhyt tauko. Pystyykö tekemään analyysiä siitä, että missä teidän pitää parantaa? Vai onko tämä tauko edes sen paikka vai parannetaanko tenniksessä, huipputenniksessä siellä ATP-kiertueella ikään kuin koko ajan? Vai pystyykö tässä tauolla ottaa mitään loikkaa? No kyllä se täytyy olla niinku jatkuva prosessi, ei siitä pääse mihinkään. Joku 4 viikon treenijakso on aika lyhyt, jos kisakausi on 11 kuukautta. Että kyllä sitten niinku treenijaksoja lyödään sinne sitten sekaan kauden aikana, mutta on meillä silti semmoinen kuin jonkinlainen yhteenveto tehty kuitenkin, että mitkä on niitä kehityskohteita, joita ensi vuonna voisi sitten vielä parantaa. Kyllä niitä aina löytyy. No montako matsia sä pelasit suurin piirtein viime kaudella? Reilu 80 nelinpeliä ja sitten joitakin kaksinpelejäkin vielä alkuvuonna osu kalenteriin. Onko se fyysisesti vai henkisesti kovempi rasitus vai mitä on huipputenniksen rasitukset? No jos mietitään nelinpeliä, niin mä sanoisin, että se on enemmänkin henkisesti. Että se tuntuu, että nykyään yrittää saada niin paljon itsestä irti siinä ottelutilanteessa, että se kaikki valmistautumiset henkisesti etukäteen, jälkikäteen ja sitten totta kai fyysisesti myöskin. Mutta se niin kuin koko matsipäivä on niin kuormittava, että kyllä siinä huomaa, että on paljon pelannut. Joo, mä vähän luntaan täältä mun pelikirjasta, kun sä upealla blogisivustollasi harrihelivaara.fi alaotsikkona top 20 tennisammattilainen. Sä kirjoitit, ilmaisit Torinon turnauksen sen viimeisen matsin jälkeen näin, että keho on ilmoitellut kuormituksen kumuloitumisesta syksyn mittaan useammalla flunssalla ja parilla pikkuvammalla. Tämä on ilmeisesti sitten seurausta tästä, että se on se ruljanssi niin kova. Niin, kyllä se on vaan fakta, että se matkustetaan joka viikko, pelataan joka viikko. Ja varsinkin vielä Euroopassa tuntuu, että aina tämä syksykausi, kauden loppu, se on semmoinen, että sä oot pimeissä halleissa. Se ei ole välttämättä niin kuin mikään ideaalitilanne ihmiselle olla huippukunnossa, niin väkisinkin siellä jotain pikkujuttuja tulee. Mutta jos siellä kisafysiolla käy, niin huomaa, että ei ole kyllä suinkaan ainoa. Se on aika semmoinen yhdistävä tekijä. Teillä tenniksessä on se verkko välissä. Meillä lätkässä
salataan vammoja, mutta, ja sitten vedotaan siihen, että yksityisen suojaan tämmöiseen, mutta sun tapauksessa ei varmaan tarvitse, mutta mainitsit tuossa, että on vähän pikkuvammoja ja muuta, niin missä? No kyllä niitä, muun muassa molemmat nilkat pyörähti tässä viimeisen kauden viimeisen parin viikon aikana, että niillä mentiin Torinossa sitten ihan täysissä teipeissä ja semmoisia pieniä hartia olkapääseudun jäykkyyksiä, semmoisia niinku, just nimenomaan vähän ehkä kumuloituvia juttuja, jotka on sitä, että ne vaan niinku tarvii sen pienen levon, että pystytään oikeasti käsittelemään tilanteet pois. Ja jotenkin mulla on aina ollut sitten myöskin se, että niinku jotain flunssaa ja tämmöistä iskee sitten enemmän, kun rasitus kasvaa. Et se keho kertoo jollain. Niin, se on vähän semmoinen psykofyysinen reaktio. Niin, juuri näin. Niin. No tuota, mua kiinnostaa se kärki tuossa maailman huipputenniksen nelinpelin osalta. Mä en keksinyt tähän parempaa tapaa selvitellä kuin sitä, että jos kuvitellaan, lätkässä pelataan tämmöisiä paras seitsemästä ottelusarjoja. Ja jos te ottaisitte Glasspoolin kanssa ihan sitä kärkeä vastaan tämmöisen paras seitsemästä matsiin, niin montako paria siellä on, kelle te ette vielä kerta kaikkiaan niin kuin pärjää? Ne menisi 4-0 kaikki. No, kyllä mä haluaisin sanoa, että ei niitä ole. Jos ei mä niinku, ihan niin kuin reilisesti mietin vaikka tällä kaudella, niin maailman ykköspari vastaan pelattiin 3 kertaa, se on 1-2. Maailman kakkospari vastaan 3 kertaa, se on 2-1. Joo. Kolmospari 1-2. Nelospari Mektić Pavić, jolle hävittiin kauden vikaottelu. Se on ainoa, johon meillä on 0-4 nyt. Joo, niin ja nekin on ollut tiukkoja. Ne on joka matsi niin ollut siis niin kuin tosta. Niin. Ehkä nelinpelissä on just se, että ne on niin pienestä kiinni. Oliko tämä viimeinenkin, että sä hävisit yhden syöttövuoron? Katoin mua vähän. Joo, yksi niin syötömurto oli koko matsissa. Ja niin se oli. Ja sitten me niin kuin hävittiin heille tuolla Englannissa kesällä niin, että me murrettiin heidän syöttöön, eikä he murtanut kertaakaan meitä, mutta he hoiti tiebreakit sitten. Ja niin kuin kyllä niin pienestä kiinni, mutta toi on ehkä siinä mielessä, joo, ymmärrän kysymyksen, mutta ehkä meillä myös voi olla vaikeuksia voittaa aika monta muuta meidän alempaakaan pariin 4-0. Että se niin kuin no siitähän tuo kieli tavallaan, että se on siellä. Että, no voiko semmoisen yksinkertaisen kysymyksen, että mikä fiilis sulla nyt sitten olisi, että missä teidän pitäisi parantaa parina vielä nyt? No joo, kyllähän sitä on mietitty. Ei pääse mihinkään. Niin kuin jotenkin haluaa aina niin kuin miettiä se, että okei, me aloitettiin tämä vuosi, me oltiin niin kuin tosi kaukan kärjestä. Nyt me ollaan niin kuin yhtäkkiä niin lähellä, että me ollaan parannettu ja hurjasti, mutta ne alkaa mennä niin kuin pienemmiksi ja pienemmiksi asioiksi, mitä pitää parantaa. Henkilökohtaisella tasolla se on varmaan syöttöpeli, pari Glasspoolin osalta varmaan palautuspeli. Ne on semmosia niin kuin kaksi semmoista niin perusjuttua, jos niin kuin taso voisi olla pikkusen korkeampi. Mutta toki me opitaan tuntea edelleenkin toisiamme paremmin, taktista osaamista kehitetään. Ne on viilausta, mutta syöttö ja palautus on ehkä semmoista, jos on vielä saatavilla niin kuin oikeasti potentiaalia. Niin, onks tota, ne on semmoista niin kuin yksilöharjoittelua sitten tavallaan vaativat osakseen se, että siis se syöttö, sitähän voi treenata, vaikka hän on nyt siellä jossain ja sinä olet täällä, niin. No näinhän se tehdään ja näin niin mä oon tehnytkin tämän koko kauden oikeastaan, että mä käyn tosi paljon syöttelemään ihan itsekseen. Joo. Ei se tarvitse kuin ämpärillisen pallon ja mä en syöttele. Joo. No miten te rakennatte sen matsi- ja turnauskalenterin? Onko se ikään kuin, että se tulee annettuna siellä vai onko valittavissa jotain ja millä perusteella on valittavissa ja miten te valitsette, jos se on valitsettavissa ohjelma? Joo. No toi, niin kuin, mistä huomaa sen, että tilanne on muuttunut. Tämän vuoden alussa, jos oli ATP-kisa, johon me päästiin mukaan, niin mentiin, että vau, päästään mukaan. Ensi vuodelle on se tilanne, että me voidaan valita, me päästään kaikkiin kisoihin mukaan. Tämä oli minulta oikein ajoitettu kysymys. Tämä oli tosi hyvä. Joo, eli nyt on niin kuin käytännössä, totta kai Grand Slamit lyödään eka kalenteriin, ATP-tonnit, ATP-500-setkin melkein kaikki. Mutta sitten me aletaankin jollain siinä tilanteessa, että meillä on kohta kalenteri täynnä, että mitä me jätetään. Esimerkiksi meillä oli Stockholm Open Tukholmassa tänä syksynä. Pitkään mietittiin, että pelataanko vai ei, että onko se meille jo liian pieni kisa. Särkeekö se jo sydäntä sitten taas toisaalta? No jollain tavalla. Jokaisessa tuommoisessa on niinku joku semmoinen klassisuuden tuntu? Että just sinne, se, että se on semmoinen kisa, mitä mä oon niinku pienestä pitäen halunnut pelata. Yhtäkkiä todetaan, että hei, että ehkä tämä ei olekaan meille. Osaan se nyt turha. Onneksi mentiin. No voiko tavoitteen asettaa kaudelle ATP-kaudelle 2023 sillä tavalla, että siinä sun hienoilla nettisivuilla, se mihin vielä palataan muuten erikseen tuonnempana, niin se alaotsikko ei olisikaan enää top 20 tennisammattilainen, vaan se olisi top 10 tennisammattilainen. Niin, yhden matsin päähän se jäi. Jos ihan rehellisesti ollaan, niin sitä otsikkoa on viilattu jo tämän vuoden aikana. Että se, siellä lähettiin top 100 ammattilainen ja oli top 50, top 25. Tämä on hieno seuranta siinä. Se on makea. Se on kiva itsekin, aina joku käy muistuttaa, että hei, pitäisikö sinun käydä päivittää. Laitapa alaotsikko. Viiva tavoitteena.
No, mutta niin. Sopiiko Harri Heliövaara, että mennään nyt enemmän sinua ja sinun tennispelaajuuttasi kohti? Kyllä. Seuraavassa jaksossa. No miten se kaikki alkoi? Missä iässä aloit pelaamaan tennistä ja kuka oli sun valmentaja? No kuuleman mukaan on ihan niin 3-4-vuotiaasta asti alkanut olohuoneen seinää vasten pelaa. Tämmöinen aika perinteinen tarina. Se on tarina. Tarina, joo. Oli piano siinä verkkona ja sen yli pehmopallolla. Ja. Pelatsin, mutta sitten 6-7-vuotiaana menin sitten Laisalossa Itä-Helsingissä satatenniksen treeneihin. Ja Jan Tiilikainen taisi olla mun ensimmäinen valmentaja. Ne oli semmoinen kesäleiri, aika perinteinen tapa aloittaa ja kokeilla. Onko kotoa mitään? Siis onko isä tai äiti pelannut tai urheiluihmisiä? On molemmat pelaa, harrastaa tennistä edelleen. Ja olivat silloin aikoina. Olivat silloin. Se on niin kuin hyvin luonnollinen tavallaan sitten valinta siitä. Ja sitä ikään kuin tuettiin. Ei ajateltu, että nyt täällä sisällä seinä kärsii tai joku, jos Harri poika hakkaa sitä vaikka kannusta. Ei, kyllä meillä on lasit hajotettu ikkunoista ja parketti pistetty pari kertaa uusi. On niin kuin saanut harrastaa kaikenlaisia urheiluja. Se on ollut makeita, vaikka vanhemmat ei mitään kilpapelaajia ole ollut, mutta niin kuin se urheilu on ollut läsnä. Joo, mulla on semmoinen hieno urheilutarina mielessä, kun Björn Borg hakkasi siihen autotallin seinänsä sitä, että se, ilmeisesti se siinä se pallo kesytetään ja siihen saadaan se tuntu sitten. Että niin, ne on toisto ja kaikki sä opit pienestä pitää, miten pallo käyttää. No missä sijassa erikoistuit sitten tennikseen? Oliko sulla muita lajeja niin kuin silloin? No golfia pelasin ihan nuorena ja jalkapalloa myöskin yläasteelle asti jonkin verran. Joo. Tykkäsin kaikesta. Varmaan niin kuin yläasteen alussa oli. Oliko tenniksellä määrällinen yliote tai mikään tämmöinen näihin muihin verrattuna? Joo, oli varmaan niin kuin 5-6 luokalta lähtien niin oli yliote. Joo. Piti alkaa aamuisin treenaamaan jo niin kuin sen iltapäivät. Piti vai sai? Hyvä kysymys. Niin. No, muistele. Niin, se oli. Onko se ollut koskaan niin kuin ne määrät tuntunut, että niissä olisi jotain liiallista vaadetta? En mä usko. Enemmänkin se oli se vaan, että miten se niin kuin saa mahtumaan siihen niin kuin kouluun ja muuta. Kyllä mä aina menin mielellään, vaikka ne oli aika aikaisin. No, milloin sä aloit sitten niin tavoitteellisesti pelaamaan sitä, että sä aloit jo kärsiä tappioista ja oot sä kärsinyt niistä alusta asti ja milloin sitten tuli sun iso juttu, että se oli niin kuin kerta kaikkiaan sun päälaji ja siinä sä haluat pitkään. Mikä ikä suurin? Tenniksessä ekat SM-kisat on 12-vuotiaana ja silloin mä ne voitin, niin mä muistan, että se niin kuin tajuset hetsi, että mä pärjään tässä jotenkin. Toi on muuten maaginen toi voiton hetki, kun se on vähän niin kuin huumetta sitten. No se on niin kuin hyvä ja huono juttu siinä niin kuin äkkiä tai, että oho, mä oonkin hyvä, mutta jos se osaa käsitellä, että miten tässä, mutta sitä haluaa lisää, se on ihan fakta. No saatko mieleen, sitten mulla tulee tästä se, että kuin äkkiä sitten tuli myös se tieto, että maailmassa on yhtä hyviä tai paljon parempiakin, tai jopa Suomessa tai muuta, että koska se on niin kuin se vastapooli sitten sille ensimmäiselle huumekokemukselle, kun voittaa jotain. Tenniksessä on hyvä, 14-vuotiaana ekat EM-kisat sinne pääsee kokeilemaan ja sitten, että sieltä tulee sitten kylmää kyytiä ja tuntuu, että kaikki on isompia ja lyö kovempaa ja niin kuin fyysisesti niin valmiita, että siellä on niin kuin pikkupoika isojen poikien joukossa, mutta pikkuhiljaa kyllä nyt täytyy päästä. Ja siis aluksi tennis on ollut sitä kaksinpeliä, eikö niin, enimmäkseen? Enimmäkseen, mutta toki kaikki juniorikisoissa on molemmat ja sitten pelataan niin kuin molempia. Joo. Oliko sulla tämmöinen coachi kuin Pasi Kinnunen? Oli pitkään, Katsos, kun mulla on vähän tehnyt, aina pitää tehdä taustatöitäkin, ja sieltä niin kuin, ei Pasilta suoraan, mutta vähän toisen käden tietona tuli semmoinen näkemys, että sä olisit ollut alun perin vähän niin kuin, tosi innostunut jopa siitä nelinpelistä. Että suorastaan syttynyt aina, että kun siinä sai vähän miettiä ja olla taktisempi ja näinkin. Saatko itse palautettua tämmöistä niin kuin, mielikuvaa? No joo, kyllä se on niin kuin joukkue-elementti, siinä on kiehtonut totta kai muakin, ja joskus sitä nyt palataan tuohon, että sä oot ollut hyvä jossain, niin siitä tykkää tietysti, että on menestys tullut myöskin. Mutta on siinä myöskin taktinen elementti nelinpelissä vähän ehkä vielä suuremmassa kaksinpelissä. Mä tykkään kaksinpelissä siitä mies-miestä vastaan asetelmasta ja fyysisesti mennään niin kuin aika rajoille. Nelinpelissä se osa-alue puuttuu, mutta siellä sitten ehkä pitää päätä käyttää enemmän. Joo. Mua on kans kiehtoo, niin kun mä oon pikkusen siihen nelinpeliin, tenniksen nelinpeliin tutustunut siinä, että se saattaa olla taktisempaa. Tai siinä on niin kuin ulottuva, vai miten sä sen koet? On ehdottomasti taktisempaa. Siinä on niin kuin rajallinen määrä aloittaa pisteitä. Ja no vähän niin kuin shakki, että minkä siirron sä pelaat missäkin vaiheessa. No 2007 sulle tuli niin kuin aika kova menestysjuttu nelinpelissä. Australian avoimessa poikien mestaruus. Oliko tuossa uralla jo jotain semmoista, mistä sä et ehkä heti ottanut koppia? Tai miksi et sä ottanut, että niin kuin alkanut vain panostaa siihen? Vai eikö se ole tavan
tavanomaista tennistä. Niin, eikö se sitten kuulu? Eikö se niin. Että kaikki haluaa ensisijaisesti olla kaksinpeli? Onko se semmoinen niin kuin lähtökohta tenniksessä? Joo. Ja miksiköhän se on niin, että kun, mutta joka lajilla on ne omat eetoksensa ja semmoiset niin, ja ikään kuin prioriteettinsa. Niin, jos ollaan rehellisiä, niin jokainen juniorinen niin kuin miettii, että olisipa kiva voittaa Wimbledon, mutta harva miettii, että olisipa kiva voittaa nelinpelin Wimbledon. Joo, no tuo on ihan niin kuin, tuo on hyvä rehellinen vastaus. Niin, ihmiset on niin kuin itsekkäät jollain tavalla, haluaa sen niin kuin yksin. Mutta aika korkealle sä pääsit kaksinpelissäkin. 194. joulukuussa 2019, niin se on 2011, niin se on kova saavutus. Se on paljon kovempi, mitä niin kuin periaatteessa niin kuin ehkä kaikki tennisihmiset ymmärtää, että mitä se vaatii. Mikä on ollut se sinun huippuhetkesi? Milloin olet ollut parhaimmillasi? Mitä aikoja elettiin? Onko se ollut jossain turnauksessa, missä olet ollut kovimmillasi? Varmaan 2011 syksy. Se oli hyvää aikaa silloin, niin kuin haastajakiertueella niin kuin oli semifinaali kvartsi, paljon voittoja. Tuntui, että on niin kuin osa sitä haastajakiertuetta, joka sinänsä niin kuin kuulostaa ehkä vähän alemman tason hommilta kuin mitä se on, mutta se niin kuin oikeasti tuntui, että teen hyvää. Tietysti mä oon hirveän ylpeä siitä, että mä oon saavuttanut kaksin pelissä, että sitä niin kuin en niin kuin ainakaan omassa mielessäni vähättele ollenkaan. Eikö tennis ole todella pelattu laji maailmalla? Se meinaa monesti unohtuu, kun arvotetaan lätkässä muutama hassumaa ja niin edelleen. Että tennis on todella pelattu. On älyttömänkin yksi maailman pelatuimmista urheilulajeista. Joo. No mikä sun lasikatto oli sitten siinä kaksin pelissä? Oliko se tekniikassa, fysiikassa jossain? Mitkä tekijät oli ne sitten, että sä löysit ne rajas siellä? Niin, kyllä se niin kuin pakko myöntää, että siinä vaiheessa, toki mä lopetin aika nuorena sen kaksin pelin, mutta että niin kuin raja jollain tavalla niin kuin henkisesti tuli siinä, että mä tajusin, että okei, että ehkä se top 100 ei ole kuitenkaan realismia, mutta olisiko se ollut, jos se olisi jatkanut, mutta kämmen puolen tekeminen varmaan oli niin kuin jollain tavalla rajoittunut, että silloin niin kuin teknisesti siinä oli puutteita. Joo. Onko se, että siitä kaksin pelistä ei voi niin kuin tavallaan kompensoida jollain, niin kuin mä voisin ajatella, että nelinpelissä sitä kämmentä voi kompensoida ja tehdä sillä jotain ovelaa tai erilaista ja muuta. Se on vähän raakaa mättämistä siis. Niin, nykytennis on niin, että niin kuin kämmenen pitää melkein olla ase, että sun pitää niin kuin oikeasti pystyä lyömään kovaa. Ja niin kuin, että vaikka sulla on hyvä rysty, niin hyvä kämmen on aina parempi kuin hyvä rysty. Joo, ja vastustajalla on joka tapauksessa se kova kämmen siellä vastustajalla. Niin, ja silloin, niin. Mä kompensoin sitä ja sitten mä olin todella hyvä liikkuma, hyvä syöttö, hyvä rysty, mutta se silti jätti niin kuin pikkusen liian ison kolon siihen peliin. No sä oot semmoinen ihminen, että sun elämässä tapahtuu, nimittäin mä pidän. Silloin tapahtui, kun päättää lopettaa 2013 tenniksen pelu. Miksi lopetit? Niin, siinä oli semmoinen koko kavalkaadi syitä kyllä. Että oli ollut ongelmia niin fyysisen terveyden kanssa. Että oli ehkä huomannut, että vaatii niin ison satsauksen taloudellisesti, että mulla on niin paljon tukijoita ympärillä, että sitä ei niin loputtomasti voi myöskään niin miinusmerkkisenä pelaa sitä tennistä. Ja sitten varmaan henkisestikin myös tuntui, että oli aika uupunut monta vuotta pallon ympäri kiertänyt, tai maapallon ympäri. Mutta jotain tuli elämään tilalle seuraavaksi 4 vuodeksi. Niin, opiskeluja, parisuhdetta, työelämää, kaikki semmoista NS-tavallista elämää. Joo, mutta varmaan sekin siinä niin kun otti sitten niskalenkkiä siinä, ja nyt ei varmaan jälkikäteen kaduta se, että olette diplomi-insinööri. Kyllä, joo. Miltä alalta? Aalto-yliopistossa tuotantalouden diplomi-insinööri, ja se oli mulle ehkä niin kun semmoinen myöskin yksi syy lopettaa, että mulla oli niin selkeä plan B. Jos näin voi sanoa. Ja silloin se tekisi lopettamisen helpommaksi. Kahdet kortit. Minäkin olen urheiluelämääni elänyt sillä tavalla. Joo, niin. Tämä on just se, että, niin. Että jos mulla ei olisi ollut opiskelupaikkaa jo valmiiksi, ja muuten mä olisin joutunut niin kuin miettimään, että okei, että joudunko mä aloittaa niin kuin ihan tyhjän päältä tämän niin kuin muun elämän, niin voi olla, että sitten olisi ehkä pelannutkin tennistä. Oliko kotoa tälle akateemiselle orientaatiolle jonkunlaista niin kuin sitten myös työntöapua tai muuta, että onko se? Aikana ollaan kantaahan se tuli. Kyllä se niin. Molemmat vanhemmat on niin väitellyt ja niin akateemisesti kuitenkin pitkälle mennyt elämässään, niin totta kai he toivoo luonnollisesti, että poikakin tekisi saa. Silloinhan isät ja äidit, tämä on nyt yleistys, mutta ovat aika tyytyväisiä, että jos lapsi sekä urheilee että hoitaa kouluaan. Oliko sä muuten sitten peruskoulussa ja lukiossakin on niin kuin. Joo, se oli niin kuin selkeä alustuke, että lukion käy loppuun asti ja sitten saa kokeilla tennistä.
ihan vapaasti, mutta varmaan nyt vielä tyytyväisempi, että on niin kuin korkeakoulututkinto ja silti pärjää. Joo, se tyytyväisyys vain kasvaa, se on ihan varma asia. Mutta hei, sit sä palasit 4 vuoden päästä, se on aika harvinaista ja nyt oot päässyt niin kuin näinkin pitkälle. Oliko vaikeaa palata? Totteliko pallo sua tai ja pärjäskö sillä vastustajia vastaan sitten? Niin, mulla oli ekat 2 vuotta oli, että mä en koskenut juuri ollenkaan mailaa. Et se oli totaalista? Se oli niinku totaalista, joo. Sitten pikkuhiljaa kävin pelaamaan jotain kansallisia kisoja. Sillä niinku, että se oli hauskaa. Siinä oli se ilo takaisin, kun mä tein sitä niinku ihan, että jos mä halusin, niin mä pelasin, jos mä en. Niin en. Mutta sitten jotenkin sitä tajus, että vitsi, että onko tässä jotain annettavaa. Vielä me Davis Cup-joukkue Suomella puuttu pelaajat, Jarkko Nieminen oli lopettanut. Se niinku semmoinen niinku tyhjiö. Täällä Jarkko oli lopettamassa. Sitten lopulta oli myöskin sitten olympialaiset Tokiossa semmoinen niin kuin iso juttu, että Henri Kontinen oli maailman ykkönen nelurissa. Ja hänelle niin kuin tarvittiin pari, että jos hän haluaisi pelata olympialaiset. Niin, se oli hyvä vaikutin. Se oli tosi iso motivaattori. Joo. Että jotenkin tuntui, että kyllä minä olisin jäänyt jälkikäteen harmittua, jos mä en olisi olympialaisia edes yrittänyt. Joo. No mikäs susta tulee isona, kun mulla oli tässä haastattelussa yksi taustapiru, joka sanoi, ei varoittanut, mutta sanoi, että se Heljovaara saattaa olla ihan neromieheksi. No, tämä voi olla liioittelu, mutta että hänestä voi tulla vaikka korkean tason tennispomo. Tennispomo? Niin, en sitä tiedä. Mä ehdin jo siinä tauon aikana olla Tennisliiton hallituksessa Suomessa. Kiinnostaisiko se myös asiaa? Mikä ettei, kyllä sitä ihmisillä on semmoinen niin kuin halu vaikuttaa johonkin. Ei mulla ole mikään niin kuin valta sellainen päämäärä, mitä haluaisi, mutta ihminen haluaa niin kuin saada jotain aikaiseksi. Onko jotain esimerkiksi epäkohtia? Sä tuossa äsken vähän niin kuin semisti kritisoit sitä ATP-kiertueen pelaamistahtia ja sitä valtavia määriä. Niin onko sulla tämmöisiä ajatuksia, että se mitä sä oot pelaajana kasvattanut ymmärrystä päämääriä ja pääomaa, niin sit sitä voisi ehkä purkaa tennispomona? On se mahdollista. Mä oon nyt hakenut myöskin ensi vuonna niin kuin ATP-pelaajien neuvostoon, johon valitaan niin kuin pelaajat valitsee keskuudestaan sinne pelaajia. Että on mun niin kuin joku semmoinen niin kuin halu vaikuttaa. En tiedä, pystyykö kalenteri on niin iso juttu, että sen vaikutus tai siihen vaikuttaminen vaatii aika monen vuoden homma ja apuja. Joo. Mutta kyllä tennispomo, suomalaisen tenniksen niin kuin hyväksi, on se kiva tehdä. Joo. Tähän monet urheilijat vastaa tässä kohtaa, että ei, mutta tämän vastauksen saa sitten perua ja moni on perunutkin, mutta kiinnostaako valmentaminen? No jollain tasolla, kyllä. Ja tässä niin kuin tuntuu, että mitä kaikkea onkin ehtinyt elämässä. Mä olin jossain nuorten pojat 14 Euroopan mestaruuskisoissakin valmentajana tai kapteenina yhden kerran Otto Virtasen kanssa, joka tällä hetkellä pelaa aika hyvin myöskin. On semmoistakin ehtinyt jossain välissä tehdä, niin kyllä mulla on sielläkin annettava. Joo. No sitten palataan vähän taas vielä kohti tennistä, niin sitten kun sä oot siirtynyt siihen todella siihen nelinpelin pelaajaksi, niin oliko se jotenkin hyvin luonnollinen jatke sille kaikille, mitä oli tapahtunut sieltä? Onko se joku semmoinen elementti, että siinä sä oot niin kuin omimmillaan? No mä aina oon tykännyt nelinpelistä. Mulla on niinku semmoiset pelilliset lähtökohdat nelinpelin pelaamiseen, mutta ei se missään nimessä helppoa ollut. Mä tein paluuta 2017, meni vähän niinku loukkaantumisten takia, kun alkoi pelaamaan, niin okei, ei kroppa ollut vielä valmis. 2018 mä pelasin 2 peliä ohella, koska tuntui, että kaikki niinku toistot matsit on kotiin päin. Ja 2019 puolivälissä vasta sitten tein se päätöksen, että nyt se 2 peliä jää kokonaan pois. Silloin vasta, joo. Ja nelinpeli, se on mulle luonteva tapa pelata, mutta se, että mä olinkin yhtäkkiä pelkästään nelinpelaaja, niin se oli vaikea yhtälö. Se vaatii tosi. Onko se henkisesti vai? Se on henkisesti, joo. Se on, harjoittelu muuttuu jollain tavalla erilaiseksi. Henkisesti kaikki matsit on pienestä kiinni. Sulla on sellainen paine yhtäkkiä menestyä siinä nelinpelissä. Aikaisemmin se nelinpeli on ollut se NS2-laji. Se pelaat sitä paineettomasti, wow, tuli hyviä tuloksia, kiva. Nyt yhtäkkiä se vaihtuu. 2 peliä on kivaa, koska sulla on paineita. 4 peliä on se, missä alkaa jännittää. Joo. Mä sanoin tuossa, että palataan siihen sun blogisivustosi ja se on siis harriheliovaara.fi. Käykää kurkkaamassa ehdottomasti. Mä sanon näin, että kun mä oon paljon lukenut urheilusta ja näin ja sitten tietysti enimmäkseen toimittajilta ja hyvin vähän urheilijoilta. Se on ainutlaatuinen sivusto Suomessa, nimittäin mulla luiskahti mieleen tällä, että sä oot tietyllä lailla semmoinen niin kuin tenniksen Wayne Gretzky. Wayne Gretzkystä sanottiin jääkiekolle, että hän tallensi ja muisti kaikki pelinsä.
kaikki ne sadat, tuhannet tehopisteensä, hän pystyy kertoa siihen. Kun mä oon lukenut niitä sun ottelukuvauksia, niin tuskin sä mitään nauhaa siinä enää kelaat, vaan se jää jonnekin tonne. Kerro vähän siitä prosessista ja miksi sä haluat tehdä sitä? Se on hieno homma. Niin, kyllä matsi jää niinku uskomattoman hyvin mieleen. Se niinku, no, hyvässä ja huonossa niin. Mielessä väline jää niin. Sitten niinku ne kelaa niitä virheitä, mitä on tehnyt jossain paikassa ja välillä sitten voi muistella hyviä lyöntejä. Se blogin kirjoittaminen, se on ollut jotenkin mulle aika luontevaa. Mä tein sitä jo 2011-2012 aikaisemmalla uralla. Silloin se oli ehkä enemmän semmoista niinku matkailin yksin ja vähän niin kuin haluan kertoa, millaista se on alemmilla tasoilla se peli ja kiertue elämä sillä lailla. Ja sillä tavalla mä sen aloitin nyt tuossa koronan jälkeen myöskin uudestaan sen kirjoittamisen. Mutta enemmän se on mennyt vähän niin kuin ammattimaisemmaksi. Mä analysoin yksi pelin mun niin kuin henkisten ominaisuuksien vastustajien ja yllättävän paljon siitä loppujen lopuksi nyt itsellekin hyötyy. Jos mä pelaan jotain vasta, mä voin käydä lukea niitä omia blogikirjoituksia, että mitä mä oon viime kerralla kirjoittanut. No ei tosta urkenisi mitään uraa, siis että siis ihan kansainväliseksi huipputennistoimittajaksi sitten niin kuin, ei tämmöinen ole käynyt koskaan mielessä, että ei toistaiseksi, mä ollut, sitä on kysytty, niin, että voisimme kirjoittaa englanniksi sitä blogia, ja nyt ihmiset lukee sitä jonkun Google Translatein kautta ja kommentoi, mutta toistaiseksi se on niin kuin, se on kivaa nyt, kun mä teen sitä omille ehdoilla. Joo, ja sitten mä oon huomannut, että siinä on niin kuin jonkunlainen yhteisö muodostunut, että samat ihmiset vähän näyttäisi kommentoivan sitä ja nauttivat siitä ja kaipaavat. Siinä on myös tuommoinen niinku vuorovaikutus. On, ja se on ollut mun mielestä kiva. Se on niinku vasta niinku aika äskettäin mun mielestä alkanut syntyä sinne, että ihmiset uskaltaa kommentoida ja sitten huomataan, että samat nimimerkit kommentoi. Ja se on vähän keskusteluakin ja sieltä tulee pahoja, tiukkoja kysymyksiä takaisin myöskin. Se, mistä mä jotenkin opin äkkiä, että jos mulla on koulutus tekstin tulkinta, niin sitten että sä oot aika tietoinen tekstistä. Ja mä nyt varmistan tämän asian, että kun puhutaan pelistä tai ottelusta, niin se on väärin, vaan se on matsi sulle. Oletko sä tarkoituksella sen? Siis, koska tennisottelun sisällä voitetaan pelejä? Joo, niin. Toi, no Suomi, Englanti. Tuleeko se siitä? Ehkä se on siitä, että game, sanoit käytetään, että se on niin kuin huono Suomeen. Sitten niin. Peli, ottelu, matsi. Matsi on niin kuin jotenkin, siinä on se kamppailu enemmän kuin ottelu. Joo, niin mä toivottavasti mä oon tämän lähetyksen aikana käyttänyt matsia, jos mä oon puhunut tosta. Mutta tuommoisen niin kuin pongasin siitä. Okay. Se oli oppia ikään kaikkia. Mutta sitten mä haluaisin, että mennään tosi syvälle, tai niin syvälle, kun mä pystyn sua johdattelemaan, niin sinne nelinpelin anatomia. Sopiiko tämä? Kyllä. Joo, mä heittelen tässä kaikenlaisia aluksi, ja sit saat tyrmätä tai muuta, koska mä oon yrittänyt vähän ymmärtää sitä, niin ootko valmis? No kato. No niin, hyvä, sillä tavalla. Tehän liikutte aika paljon näin. Valmiusasento. Niin. Enemmän kuin muuten kaksinpelissä. Mihin se liittyy? Niin kuin pisteen ulkopuolella. Niin, ja pisteen aikanakin on semmoista niin kuin. Onko se, että se... Niin, jos sulla ei ole palloa, niin sun pitää olla oikeassa paikassa sitten, kun se pallo voi tulla. Joo, kenttä no mutta hei, onko tenniksen nelinpeli joukkuepeli? Perustele. On, niin mitä ylemmäs mennään, sitä enemmän se on joukkuepeli. Mun mielestä niin kuin kaksi yksilöä voi pelata hyvää nelinpeliä, mutta kaksi yksilöä ei voi saavuttaa huippujuttuja nelinpelissä. Silloin mennään joukkuepeliin. Joo. Et siinä ei oikeastaan niin kuin normaali joukkuepeliin on muuta eroa kuin se, että te ette voi kerran keskenään ne syöttää siinä, vaan tavallaan se yhteistyö tehdään muulla, ilmeisesti sijoittumisella. Tai sijoittumisella, kun sä tiedät, mitä sun pari tekee, niin sä pystyt sijoittumaan paremmin. Ja se on totta kai taktiset kuviot käydään joukkuepeliin. Se on niin kuin kommunikaatiota, että toisen liikkuminen sisältää ikään kuin viestin toiselle, että mitä pitää tehdä. Juuri näin. No nyt mä sitä niinku ymmärrän, että se ehkä on joukkuepeli. Ja toki siellä on hirveän paljon sellaisia kuvioita, mitä on valmiiksi sovittu. Joo. No kärjistänkö mä väärin? Kun mä niinku kelasin ja mietin sitä, että kun kuvitellaan, että pallo on tulossa sieltä verkon yli täältä teidän puolelle kenttään, niin te pelaatte, jos mulla olisi tässä kuviteltu pari, niin te pelaatte 2-1, koska te olette päättänyt, että kumpaa meistä te kiusaatte? Onko se 2-1 väärä tulkinta? Joo, se on kärjistetty tulkinta ja kyllä se vaatii sitten tietynlaisen vastustajan. Että totta kai meille tulee semmoisia pareja vastaan, että me tiedetään, okei, tämmöisessä tilanteessa aina lyödään jommalle kummalle. Mutta sitten ihan huippupareja, niin sitten aletaan pelaa jo niin paljon omilla vahvuuksilla. Että mun lyönti tästä tilanteesta pitää olla tuohon ihan sama kuka siellä on, niin kuin tiettyyn kohtaan kenttä. Eikö toi ole tavallaan myös, voisi kuulla, että se on jonkunlainen niin kuin ihana hetki, että tullaan tolle tasolle ja tuossa, että ei enää niin kuin voida ajatella, että
mitään heikkousasioita ja semmoisia, vaan että se oma suoritus vaan kerta kaikkiaan teki mitä teki, niin se on oltava viimeisen päälle. Kyllä, ja sä niin kuin tiedät, että mun vaikka syöttö tuohon kohtaan kenttä on niin hyvä, että se ei ole väliä, kuka siellä on palauttamassa, me voitetaan suurin osa pisteistä. Joo. En tiedä, miten sä osaat tänne, ei tarvitse edes tiivistä, saat vuolaastakin vastata, mutta voisitko sä käydä niin kuin kyse, että mistä siinä elinpilissä on kyse taktisesti? Mahdollisia niin kuin, onko nimettämissä joku 2-3 erilaista taktiikkaa, taktiikka vastaan taktiikka? En tiedä, onko tämä liian abstrakti kysymys? Ei missään nimessä. Nelinpelissä pelataan nykypäivänä aika paljon verkkopeliä, mutta se on vähentynyt, mitä ehkä ei ehkä moni ajattelekaan. Sanotaan, jos mä lähden syöttämään, niin mun pari nyt yleensä on verkolla. Mutta noin 60% syöttäjistä jää nykypäivän taakse syöttönsä jälkeen. Eli tässä jo tehdään valinta, että tuleeko molemmat verkolle, jääkö toinen taakse. Palauttajat voi tehdä saman valinnan, että palauttaja on takakentällä, onko hän pari ylhäällä vai takakentällä. Siinä tehdään jo heti ennen kuin piste olisi käynnistynyt, tehdään taktisia valintoja. Sitten toki lyöntivalinnat on sitten vielä erikseen, eli on niinku, syöttäjällä on selkeitä kuvioita, mitä halutaan pelata syöttö T-pisteeseen, eli niinku keskelle kenttää ja sitten vaikka vaihdetaan puolet, jotta saadaan niinku palauttaja ns. Pakotettua palauttamaan linjaa pitkin, joka on sitten toivottavasti palauttajalle se heikompi palautussuunta. Ja niin meillä on tämmöisiä niin valmiit pelikuvioita aika paljon, ja sitten niiden niin suhdetta toisiinsa vaihdellaan sitten vähän sen mukaan, ketä on vastassa. Sanoit, että ei enää niin paljon pelata ehkä siitä niin kuin verkolta. Joo. Niin onko se joku niin kuin pelin evoluutio pakottanut siihen, tai mitkähän tekijät on mahtanut niin kuin johtaa siihen? Aina kun pelissä tapahtuu, pelissä kuin pelissä, lajissa kuin lajissa muutoksia, niin joku on hakenut jotain muuta kilpailuetua ja alkanut saada siitä, vaan miten sä analysit sitä, että miksi se on muuttunut? No, se on muuttunut jollain tasolla myös kaksin pelissä, ja osittain kyse on siitä, että kentät on hidastunut. Eli pelialustat on karheampia kuin aikaisemmin. Et ei ole enää niinku muovimattoa, vaan on niinku, maalataan ihan hiekkapaperiksi, jolloin pallon pomppu on hitaampi ja takakentällä on enemmän aikaa. Toinen selkeä syy on se, että takakentältä jengi lyö nykyään niin todella kovaa ja kierteellä. Välineet on kehittynyt, mailat, jänteet ja sit ylipäätänsä pelaajat. Katsotaan jotain Nadalia, miten niinku kovaa ja miten suurella kierteellä se pallo tulee. Niin jos sä oot verkolla, niin se tulee niin suurella momentumilla pallo, että siinä niin kuin reagoiminen alkaa olla liian vaikeaa. Ja sen takia aika harva enää haluaa tulla verkolla. Joo, se on mennyt kyllä semmoisen niin aika atleettipeliksi. Ja se on niin kuin murtanut minun romanttiset Björn Borg vastaan John McEnroe-ajat. Mutta he ovat silloin siinä ajassa olleet sen evoluution huipulla. Sillähän lailla niin kuin tässä tämä niin kuin menee. Onko joku ajatus, että mihin suuntaan se ehkä vielä tuosta menee? Voidaan pysyä nyt joko kaksinpeli tai nelinpeli tai muuta. Ehkä puhutaan mieluummin nelinpelistä. Puhutaan mieluummin nelinpelistä. Mihin se näyttäisi, niin kuin, että se olisi menossa? Mun mielestä se, siis valitettavasti nelinpeli, ehkä niin kuin huono osa on se, että se on välillä jopa liian nopeeta edelleenkin. Eli syötön merkitys on niin iso, että pisteet on aika lyhyitä. Mä itse haluaisin nyt pelata sen enemmän vaikka tiilimurskalla massakentällä, jolloin se niin kuin on monipuolisempaa nelinpeliä. Silloin voidaan valita vielä enemmän erilaisia taktiikoita. Ja mä uskon, että kenttiä edelleenkin tehdään sillä lailla pelaajia ja yleisöä suosiviksi, että hidas olosuhde kannattaa. Ja mitään muuta oikeastaan niin kuin tuommoista, no ei se, että kenttä ei tietenkään ulkoinen tekijä, mutta niin kuin jossain mielessä suhteessa siihen peliin, mutta tennis on aika konservatiivinen laji siinä mielessä, että mitään semmoisia niin kuin, onko koskaan harkittu, että kakkossyöttö otetaan niin kuin repertuaarista pois, niin kannattaisitko sä tämmöisiä? Oletko sä tenniksen konservatiivi vai liberaali? Mä oon tosi liberaali. Mä haluaisin, vaikka verkkosyöttö pitäisi musta ottaa kokonaan pois. Ihan ei sen tämä alakautta aleta syöttää, mutta että. Ei, mutta no yksi, sitä on mietitty niin kuin just, että yhdellä syötöllä. Mun mielestä nelinpelissä sitä on kokeiltukin ainakin Jenkeissä. Pidentää pisteet tuntuvasti se, että kukaan ei saa aloittaa pistettä syöttöruudusta. Eli esimerkiksi syöttöön partnerin täytyy seisoa syöttörajan takana, jolloin vältetään se, että tulee hyvä syöttö, palautus justeuskentän yli ja syöttäjän pari on siinä verkon päällä vaan niin kuin pelaamassa pallon pois. Mutta kaikki on vähän kauempana, niin se meneekin vähän niin kuin taas monipuolisemmaksi tuo. Joo. Ja susta saatiin nyt se irti, että sä oot liberaali, koska sä olisit valmis semmoiseen, että sit peli saadaan tavallaan myös viihdyttävämpää, koska sitä pelataan myös yleisölle ja näin. Ilman muuta. Mutta vielä taktiikasta sen verran, että sä kerroit blogissasi, että silloin Torinossa matsipäivän aamuna
ennen sitä finaaliturnauksen viimeistä ottelua te kävitte Lloyd Glasspoolin kanssa lävitse sen tulevan matsin taktiikkaa. Niin nyt kun tässä eikä tätä Suomea kukaan ymmärrä ja muuta, niin kerro, että mitä kaikkea te niin kuin siinä sovitte? No kyllä toi niin kuin matsipäivän taktiikkapalaveri, se on semmoinen niin kuin aika tiivis, mutta ehkä tärkeimmät asiat, mitä mä nostaisin, me tehdään niin kuin selkeät päätökset niin kuin omien syöttöjen osalta. Esimerkiksi meillä on niin kuin semmoinen rutiini, että jos meillä on murtopallo meitä vastaan, eli vastustaja pystyy murtamaan meidän syöttöä, niin me ollaan päätetty ennen matsia, mikä meidän pelikuvio on siinä. Silloin ei tarvitse epäillä. Joo. Tai miettiä siinä matsin aikana. Niin eikä arvota siinäkään sitä. Niin, että se on niin kuin, ei mitään hätää. 30-40, me tiedetään mitä tehdään. Pidä nyt mielessä, miten sä oot jatkamassa tässä. Mä haluan tulla yhdellä kysymyksellä väliin, että sit on kuitenkin jotain tilanteita, missä päätetään, että mitä tehdään nyt. Entä jos te olette niin kuin eri mieltä? mä en ole koskaan, kun mä oon kattonut sitä, niin mulle ei ole tullut se mieleen. Mutta tässä mun nyt tuli mieleen, että mitä sä oot eri mieltä? Kumpi päättää, että... Kyllä se, että tapahtuu. Meillä on ehkä niinku rooli sellainen, että Lloyd on niinku taktisesti Glasspool niinku se, joka viime kädessä päättää. Mutta kyllä mä sille sanon, oli Pariisin kisa vaikka tässä marraskuun puolivälissä ottelupallon mun syöttö. Lloyd sanoi, että syötä tämmöisen, että enkä syötä. Mä syötän tohon. Ja se oli heti tuli piste. Kyllä no. se on niinku sellainen itseluottamusjuttu. Ja kyllä ollaan niinku siinä mielessä rehellisiä toisille. Ja varmaan hyvällä parilla tämmöinenkin kemia täytyy olla kunnossa, että voidaan kommunikoida ja sitten jälkikäteenkin palata, että no niin, mitäs minä sanoin tai muuta. Joo. Niin. Mut jatka vielä sitten. Joo, se taktiikka. Toi oli ehkä niin meidän omat syötöt, meillä on niin selkeä se juttu, että sitä ei tarvitse muuta miettiä kuin se, mitä tehdään painealaisissa tilanteissa. Palautuksissa on enemmänkin sitten käydään läpi. Meillä on, me saadaan Brittien tennisliitolta, siellä on analysti meille, joka on hoitanut. Esimerkiksi tässä Mektic-Pavic-matsissa, niin sieltä tulee niin kuin heidän tuhansien syöttöjen niin kuin analyysi, että mitä he tekee, mitkä on heidän niin kuin prosenttipelinsä. Ja se, niin kuin nämä on hyvä käydä matsipäivän aamuna, että me muistetaan, okay, että Mektic ei ole niin kuin vuoteen syöttänyt juuri yhtään kakkossyöttöä tuohon kulmaan ruutuun. Niin, hei, muista Harri, ihan sama mikä tilanne, erityisesti tiukassa paikassa, ei tarvitse peittää. Sä voit niin kuin suosiolla antaa, että jos hän syöttää sinne, too good, mutta ei se sinne tule. Eli periaatteessa niin kuin muistetaan itsellemme se, että mikä on vastustajan niin kuin luonteva tapa pelata ja miten me vastataan siihen. Se on niin kuin taktiikkaa parhaimmillaan. Tämä aina käydään kuitenkin läpi. Se käydään, ne on tuttuja vastustajia, mutta siellä niin kuin tämmöiset pitää joka kerta. Urheilussa pitää olla rutiineja. Niin, rutiinit, niin. Sun pitää niin kuin muistuttaa itsellesi, jotta sen paineen allakin sit niin kuin pysyt. Ja sitten meillä on totta kai semmoisia tiettyjä... Niin kuin, mitä toistetaan joka kerta, että be the best partners to each other. No mutta loogista ajatella, että he tietävät teistä saman kaiken, niin onko tämä niinku, tavallaan niinku viljelty jo loppuun ja puhtaaksi tämä skauttaaminen vai löytyykö sieltä vielä niinku kilpailuetua, vai onko se, että sitä on vaan pidettävä ihan limitissä koko ajan ja siitä on myös puhuttava ja pidettävä. Niin, se on hyvä. Mä en esimerkiksi tiedä, mikä kroatialaisten niinku scouttaus niinku rutiini on tai minkälainen pankki heillä on tausta. Meillä on Englanti, tai mulla on niinku siinä mielessä onnellinen asema, että Englannin tennisliitolla on siis oikeasti ihan palkattu siihen hommaan henkilöitä, ja joka matsi tulee 16 sivun pdf meidän niinku omasta pelistä ja vastusta. Ja mikä tenniksessä on kuitenkin niinku aika uutta. Se on varmaan isommissa lajeissa ollut niin kuin tätä päivää pidempään, mutta tenniksessä niin kuin enemmän ja enemmän aletaan puhkoa sitä dataa. Ja mä uskoisin, että meillä on vielä toistaiseksi meillä on siitä etu, että muut ei tee sitä yhtä hyvin. Joo, ja ainahan on lupa ajatella myös siis niin, että ja se voi olla myös totta, että siis on olemassa tämmöinen kilpailuetu. Harri, sulla on varmasti määrätty määrä lyöntejä repertuaarissasi, niin esittele nyt... suullisesti, ja tätä ohjelmaa pystyy myös katsomaan YouTubesta, niin puhu, mitkä on ne sun lyönnit, mitä sä lyöt sen nelinpelin aikana? Onko tämä mahdoton kysymys, kun ei niitä liikaa voi olla? Montako lyöntiä sulla on, mitä sä lyöt siis yleisesti ja keskimäärin? Niin, syöttö ja palautus on selvästi yleisimmät lyönnit. Ykkösvolle, eli syöttäjä tulee verkolle, lyö niin kuin yleensä aika maan pinnasta ykkösvolle, ja sitten seuraava volle pitäisi mielellään lyödä jo pois. Se on niin kuin nelinpelissä nimenomaan, niin kuviot on niin rajattuja, että toivottavasti lyönnitkin on rajattu. Totta kai iskulyöntejä tulee jonkin verran, mutta ne niin kuin, se on niin kuin luovuuden niin kuin määrä on jopa yllättävän pieni.
Mikä hetki pelissä kutsuu sen luovuuden? Onko ne nopeat pallottelut siinä verkolla? Siinähän ei enää tiedä, että minne päin pallo. Joo, no, ne, niin kun ne silloin kun piste kestää pidempään. Sanotaan, että niin ekat neljä lyöntiä yleensä luovuus niin jätetään nollaan. Silloin pelataan niin prosentteja. Mutta sen jälkeen, jos piste on käynnissä, niin sitten aletaan ottaa miehestä mittaa luovuudella. Joo, joo. No mikä on sun ihan vahvin lyönti, siis semmoinen, mihin sä jos sun pitäisi nyt... Jos mun pitäisi niin kuin yöllä herätä ja niin, lyödä tai UFOlle esitellä, niin. Tuli se, että nyt, että näytän niin. Nyt sulle, niin. Että... Niin, kyllä se on niin kuin rystypuolen palautuslinjaa pitkin, että sitä mä niin kuin en missä ikinä. Onko se kahdella kädellä, joo. Ja niin kuin inside in, eli mä pelaan ykkösruutua pelkästään, niin mä palautan linjaa pitkin ja se on semmoinen, mitä vastustajat pelkää. Joo. Mutta toisaalta ne tietääkin. Tämähän se just on, että pelaanko me omilla vahvuuksilla vai pelaanko me sitä, mitä vastustajat ei odota. No syöttökö on se sun sit ehkä heikoin, että missä sulla on parannettavaa? Tai... Se sanotaan, että heikkous on ehkä, mä en itse halua sanoa, että se on heikko, no, mutta se, niinku, se vaihtelu on niinku se ongelma. Sen vakiinnuttaminen. Niin, eli mun hyvän päivän, mun on todella hyvä syöttö, huonon päivän se ei kuulu sinne tasolle. Eli... Se on se, siinä ollaan kokeiltu monenlaista, nyt torjunnuskokeet, me oltiin niin kuin tarkoituksella vähän vauhtia pois, lisäsin kierrettä ja sitä kautta niin kuin ykkössyöntöprosentti nousi huomattavasti. Mutta kyllä tässä on siinä mietittävä. No tämä skauttaaminen ja taktiikka ja muuta, niin miten ne vihulaiset pelaa teitä vastaan? Mistä ne hakee, niin kuin, siis kyllä sä sen kaavan tiedät, että mihin teitä pommitetaan ja mitä susta haetaan ja mitä haetaan sun... partnerista heikkouksia. Niin, se on siis se hauska, miten se muuttuu myös ajan kanssa. Jos pari vuotta sitten tuntuu, että kaikki yrittää syöttää mulle niin kuin kämmenelle tähän vähän niin kuin kainaloon, mistä mun on tosi vaikea palauttaa linjaa pitkin. Mutta nyt kun siihen on pari vuotta jo kaikki syöttänyt, yhtäkkiä mä osaankin sen. Ja nyt olet päässyt harjoittelemaan sitä. Niin, nimenomaan. Ja mä niin kuin, olen niin kuin täysin sinut sen asian kanssa. Ja nyt niin kuin pelaat joutuu vähän miettimään, että mitä tekee. Sama aikaisemmin mä olin ehkä... vähän hidas, mulla oli huono liikkumistekniikka niin kuin koholyönteihin, kun mä lähden liikkuun taaksepäin iskemään, mutta nyt sekin on kehittynyt. Totta kai siitä haluaa kehittää, koska huomaa, että kaikki tekee sitä sua vastaan ja sitten se kehittyy ja nyt ehkä ihmiset ei enää voikaan tehdä sitä vastaan. Joo, no mä käytän nyt tämmöistä maarahvan sanaa palloralli. Minkälaiset pallorallit, voisitko käydä läpi niin kuin se, että silloin kun te olette syöttöä vastaanottava osapuoli ja sitten te olette syöttävä osapuoli, niin milloin te onnistutte tosi hyvin tavallaan? Niin kuin, mitkä ovat teille myönteisiä pallon kulkuja ja tämmöisiä? Niin kuin? Ymmärrän hyvin. Me pelataan siis niin kuin reilisesti sanottuun todella aggressiivista peliä. Periaatteessa mitä niin kuin nopeampia pisteitä, niin jopa sen parempi. Eli sun maun vastaista tennistä. Niin. Kun sä sanoit, että vähän menee niin kuin, on, että periaatteessa jos me aloitetaan niin kuin palautuspelistä, niin me palautetaan kovan riskillä. Että me ei niin kuin... Ei yleensä vaan niinku tyydytä siihen, että pelataan pallo takaisin ja sitten aletaan katsoa, mitä tehdään, vaan haetaan niinku suoria ratkaisuja palautuksilla. Mulle se tarkoittaa tosi paljon linjaa pitkin palauttamista, eli suoraan verkkopelaajaa kohti. Varmasti mä teen sitä paljon enemmän kuin mitä moni muu kiertueella. Glasspoolilla, jos palaan vielä tuohon heikkouteen, niin kämmen palautus on välillä niinku epävarma, niin sillä hän pyrkii päästä siitä pois niinku koholyöntipalautukseen, mutta kyllä hänkin niinku hakee paljon suoria ratkaisuja palautuksilla. Ja koska me haetaan suoria ratkaisuja palautuksiin, meillä on palauttaja kaveri verkolla, niin kuin joka antaa sitten vielä niin kuin tosi paljon painetta heti. Ja sama se on syötössäkin. Me pelataan pelkästään syöttövolleita, tullaan koko ajan verkolle. Pyritään pitää pisteet mahdollisimman lyhyinä. Ja sillä niin kuin, että meitä ei haittaa, jos kenttä on nopea, pelataan ruoholla tai niin kuin tuollaisella aika kiiltävällä pinnalla, mikä tuolla torinossa oli, että antaa pisteiden pysyä lyhyenä, että me pystytään ratkoon. No tietyllä tapaa voisi ajatella, että tuo on myös hankalaa vastustajille. Tai toisaalta ne tietää, että näin sieltä, näin se tulee sitten. Mutta pystyykö mikä on se, milloin teidät saadaan tuosta pelistä pois? Millä konsteilla? No varmasti silloin, kun vastustaa. Vai teettekö te tuon aina sitten ja sitten vaan katsotaan, että kuinka käy. Se on niin kuin tehtävissä se heti se nopea aggressiivinen hyökkäys siitä niin kuin kaikenlaisiin niin, tilanteisiin. Niin, ja siitä niin kuin, no Glasspoolin kanssa tämä on semmoisia niin kuin keskusteluja, mitä saadaan käydä ottelun aikana. Hän kysyy multa torilla syö matsin aikana, että jatketaanko vielä, että niin kuin painetaan vaan, että hänelle tuntuu, että hänen niin kuin, että hän ei osu.
jatketaan vaan. Että kyllä niin, se jossain, että niinku uskotaan siinä, siihen, että jossain vaiheessa osuu niinku palautuspelissä. Mutta kyllä mä huomaan, että niinku vastustajat meitä vastaan niin just kokeilee lobbipalautusta, kokeilee vähän kierteisempiä syöttöjä, joten saisi niinku meitä pikkusen perääntyä, että me ei pystytä vetää sitä vähän semmoista niinku lights out -tennistä, että ihan sama mitä nyt vedetään täysin nopeasti pois. No mun tulee nyt se pelin evoluutio palaa jotenkin mieleeni. Jos kuvitellaan nyt semmoinen lähes täydellinen pari, jolla ei ole heikkouksia, pidetään, tämä on niin tämmöinen abstraktio, mutta kuitenkin puhutaan siitä, niin miten semmoinen pari pelaisi? Pelaisiko se mahdollisesti just aika aggressiivista, nopeata? Pari, jolla ei ole niitä heikkouksia. Mitä on silloin huippu nelinpeli? Kyllä se on aggressiivista, se on nopeata. Huippunelinpeli pelaat hyvä syöttö, hyvä palautus, hyvä volle. Se on niinku, ne on niinku semmoiset graalin maljat, joilla pääsee jo aika pitkälle. Et periaatteessa ei niinku haluta joutua niihin takakentän ralleihin, koska silloin se aina vastustajakin on mahdollisuus onnistua. Et niinku parhaat nelinpelaajat pitää se homma niinku ihmeen hyvin omissa käsissä. No vähän päänkin sisäänne, koska mullahan vaan se ilmiasu, mitä mä oon taas nähnyt, niin että onko näin, että tämän teidän mentaaliset eronne on siinä, että sä oot vähän semmoinen pirskahtelevampi ja mun mielestä jopa vähän tuuletat enemmän. Tai en mä tiedä, kuittaa, että sä vastustajalla vai esiinnyksä sinne. Ja sitten Glasspoolla on tämmöinen niin kuin hyvin tyyni. Onko tämä niin kuin sovittu työjako vai persoonien mukaista hengittämistä? No se on alun perin persoonien mukaista hengittämistä, mutta sitten sitä on vahvistettu. Että kyllä se on niin kuin ehkä... No, moni kuitteli mulle, että mitä, että sä et nyt harjoa oikein suomalainen tuo, että mä niinku, ja ehkä niinku tosi erilainen persoonalla. Glasspoolkin aina monissa haastatteluissa sanoi, että ei uskoisi, että harjoa niinku tämmöinen rauhallinen ja hiljainen kaveri tuo siviilis, mutta kun kentälle tullaan, niin kuoriutuu niin, semmoinen. Niin, jos mun pitäisi, niinku, että mä en olisi kattonut niin, yhtään peliä, arvata niin, tämän perusteella, kun sä juttelet tässä analyyttisesti niin, rauhallisesti. Mistä se sitten tulee sulla se, viekö se peli mukana vai? Niin, joko siinä voittaminen, pelaaminen, voiton tahto, se niin kamppailutilanne, se jotenkin sytyttää mut niin voimakkaasti. Ja me ollaan miettinyt tätä joskus, että mikä on se, niin kuin, että sehän ei saa mennä yli myöskään, mutta että sitten niin kuin, nyt katsoo Djokovic, tennispelaaja aika huu, niin hän niin kuin repii paitansa jonkun voiton jälkeen. Niin kyllähän silloin ollaan niin kuin aikaisia ylärajoilla. Ja mulla se, niin kuin, se on niin kuin ihan niin kuin katsottu matsien tuloksia, että silloin kun mulla on energia tosi korkealla, niin silloin mä pelaan parhaiten, mä saan niin kuin itsestä paljon irti. Ja Lloyd on puolestaan semmoinen pelaaja, joka on ehkä vähän taipuvainen semmoiseen niin kuin pieneen päänotkuun sit huonojen suoritusten jälkeen. Niin se on niin kuin sitä vahvistettu, että okei, Harri, sun rooli on pitää energiaa yllä tässä tiimissä. Ja sitten se niin kuin auttaa Lloydiakin. Hän pelaa paremmin, kun hän näkee, että mä oon niin fiiliksissä energiassa. Tänä päivänä myöskin on tapahtunut onneksi niinkin päin, että hänkin pystyy välillä joskus mua nostamaan. Niin, ja ehkä suakin tarvii sitten vähän rauhoitella, että hänen se jäävuorimainen olemus. Niin, se tuo ehkä sitten semmoisen rauhan, että joskus niin, hän sanoi, että Harri, hei, me johdetaan 4-2, ihan kaikki on hyvin. Että ei tarvii, niin kuin, että siinä sit energiasta on niin, kuin niin lyhyt matka niin kuin stressin puolelle myöskin. Sä tunnet hänet hyvin tennispelaajana, mutta tunnet sä hänet ihmisenä? Tunnetteko te hyvin toisenne ihmisenä? Ei. Joo, se on eri asia. Meillä on siis todella semmoinen niin kuin business relationship, mikä ehkä hyväkin juttu, mutta niin kuin tosi harvoin käydään yhdessä syömässä kisoissa. Että niin kuin nähdään niin kuin oikeissa merkeissä, mutta muut elämät pidetään. Ja tuo Torinon ATP Finals, ja sitten se oli tämmöinen hauska tapahtuma, missä kameralle niin kuin piti aina kirjoittaa tauluun jotain ominaisuuksia parista ja sitten paljastaa kameralle. Me oltiin ylivoimaisesti huonoin kaikista pareista. Et ei tiedetty toistemme lempiruokia tai mitä toinen katsoo telkkarista. Me oltiin ihan kuultamalla. Mä arvostan tosi paljon. Mä en halua selittää, että miksi mä arvostan sitä tosi paljon, mutta se työt on töitä ja sitten, ja kaveripiirit on jossain molemmilla sitten ja perheet niin, ja muut ja se niin, elämä. Että... Mutta ei se tarkoita, etteikö me tultaisi toimeen. Me tullaan fantastisesti toimeen. Pakkohan teidän tulla. Niin. Mutta että niin, niin kuin, me tullaan ehkä sen takia toimeen, että me tiedostetaan toisten omat jutut. Joo, mä siinä jossain kohtaa ihmettelin sitä semmoista, kun mun mielestä niin kuin siinä pallon aikana nelinpelin pelaajat ovat ehkä se pitää yllä sitä semmoista valmiutta. Mutta määrittelen vielä se, että mikä on fyysinen ero kaksin pelaajalla ja nelinpelin pelaajalla. No, niin kuin jos miettii fyysiseltä kannalta, että kaksinpeli on niin kuin kestävyysominaisuuksia on varmasti raskaampaa, että kaksinpeli kestää pidempään, sun pitää juosta enemmän, sun vaaditaan niin kuin siinä mielessä enemmän. Nelinpelissä ei kuitenkaan saa olla yhtään vähemmän räjähtävämpiä, sun pitää olla niin kuin räjähtävä, nopea ja oikeastaan niin kuin
valmis tekemään se todella niin kuin yllättävästi. Voit olla niin kuin aika paikalla ja sitten yhtäkkiä mennään. 2 askelta pitää olla todella nopea. Et se on semmoista niin kuin reaktioita. Toi vaatimustaso on niin tavallaan korkeampi. Se on jopa korkeampi. Niin. Sä oot verkolla monesti niin kuin sillä, että joku lyö 5 metrin päästä täysiä sua kohden. Niin sä oot niin kuin siinä niin kuin jääkiekko jalkapallon maalivahtina. Että oikeasti nyt se pallo tulee ja sun pitää niin kuin olla valmis. Tulee kimpoille ajatus. Kuinka paljon ehditään kommunikoimaan puheella? Vai millä muulla kommunikoidaan, kun näytetään vähän siinä alussa? Ehtiikö siinä mitään? Tuossa tempossa ei taida olla, että minä otan tai sinä otat. Kyllä pisteen niin kuin aikanakin niin kuin jossakin tilanteessa. Joku just koholyönti, niin aina pitääkin kommunikoida. Että I go, you go, me, you. Ja sitä niin kuin, ja me pystytään kommunikoimaan jotain, vaikka vaihtoja, puolen vaihtoja ja muita, niin kuin mitkä tulee vähän yllättävästi. Kyllä sitä saa puhua ja pitää puhua. Joo. Ja siis mä haluan vielä mennä siihen, että siis syötön hetkellä, mutta se pätee niin vastaanottajiin kuin tuota syöttävän osapuoleen, että se, ne ensimmäiset liikkeet, ne on sovittu siinä. Joo, se on yleensä... Ja se muodostaa sitten sen hetkellisen jatkon siitä, kuinka kauan se ikinä Juuri näin, että aina sovitaan kummalle puolelle syöttäjä tulee verkolle, kummalle puolelle verkkopelaaja liikkuu syötön jälkeen ja palautuksessa. Me sovitaan liike, että kummalle puoliskolle peitetään. Jotkut toiset sopii vielä palautussuunnankin, mutta me ollaan todettu, että se ei sovi meille. Joo. Ja tuossa on oikeasti, vaikka se niinku kuulostaa, että se on aina uudestaan niitä samoja, mutta siinä on joku kiehtovuus, koska se on niinku peliteoreettisesti ne vaihtoehdot ovat hyvin rajatut. Siellä sisällä tapahtuu sitten jotain pientä. Voisitko sä vielä jotenkin sen, että mitkä sitten ratkaisee? Kuvitellaan nyt teidän tämä kroatialaispari, se on hyvin tasainen, mutta missä sitten se, jossainhan niiden pelien pitää ratketa? Niin, onko se sitten eihän me voida täsmälleen sanoa, että onko se ollut taktinen virhe vai toteutuksen virhe. Emme tiedetä. Ja siihen ei pääse koskaan. Että sä voit miettiä, että okei, että jos me... Mä muistan sieltä montakin yksittäistä pistettä, niin kuin varmaan voit kuvitella nyt viimeisestä ottelusta 3. erän tiebreak 2-3 mun syöttö. Me oltiin sovittu, mä syötän Mektitsin kämmenelle, Lloyd liikkuu peittää vasenta puolta. Niin oliko mun syöttö vähän liian konservatiivinen, liikkuu Lloyd vähän liian aikaisin, vai oliko vaan palautus liian hyvä? Että hän osasi odottaa sitä ja olisi kautannut ja sitten löi tosi hyvän palautuksen. Vai onko se nämä kaikki? Mä luulen, että tämä kaikki sopii tuolle sun jonkunlaiselle diplomi-insinöörin semmoiselle. Se sopii tietyllä tavalla, mutta näet sitten, kun alkaa pyörittelemään liikaa. Voiko mennä niin ylikin tavallaan? Voi mennä ylikin. Kyllä niin. Siinä aina tiukan tappin jälkeen voi heittää hyvästi työunille. Niin, joo. Mutta mulla on vähän tämmöinen ekstra täällä, että mitä ihmettä, että kun mä kattelin sitä sun nettisivua, niin sä oot aika kova luu myös golfissa. Niin kuin sanoit, että sä oot sitä pelannut pikkupasta asti, mutta että alle nollan, siis miten se ilmaistaan se... tasoitus siinä. Niin plus 0,8 on nyt pari vuoden takana. Kuinka paljon sä pelaat? Vuodessa? No pelasin tosi paljon tuossa muutaman vuoden, kun en pelannut tennistä. 14, 15, 16. Ja sitten tosiaan on niin kuin nuorena oppinut lajin salat, niin se tietysti aina helpottaa. Mutta niin kuin rakastan sitäkin lajia kovasti ja haluaisin pelata paljon enemmän. Ja nyt voi olla, että ensi kaudella sitten on semmoisia kiehtovia tenniskisapaikkoja, niin kuin India Wells ja Australia, että voi olla, että golfbagikin lähtee mukaan. Mä ymmärrän, että se varmasti toimii aika hyvänä tämmöisenä niin kuin mentaalisena nollaana ja muuta hyvä siellä. Mutta onko niistä oikeasti apua toisille? Et siis jos ajatellaan, että sä nyt, jos sä ryhtyisit coachiksi, niin sanoisitko sä tennispelaaja sun suojatillesi, että pelaa vähän myös golfia siihen? Siis onko semmoista niinku korrelaatiota, että ne hyödyttäisi toinen toista? No joo, siis mä haluan uskoa, mulla on niinku kämmen puoli ollut heikompi, mä pelasin paljon golfia, mutta tuntuu, että kämmen puoli on nyt vahvempi. Se on sama puoli, mitä pelaan golfia. Golfissa jotenkin pyritään niinku eriyttää, jos pitää tunnistaa niin monta eri kehon osa-alueita, jotka toimii siinä lyönnin aikana, kiertoa erilaisia missä järjestyksissä. Että eihän siitä voi olla kuin hyötyä, kun sä ymmärrät niinku sun kehon toimintaa paremmin. Ennen kuin mä kiitän sua tästä hienosta keskusteluhetkestä, niin mä haluan kysyä sitä, että mitä siellä sun kalenterissa on tällä hetkellä? Siis ihan tässä nyt niin kuin, nyt eletään joulukuuta ja mitä sä aiot tehdä joko sä olet siellä todella sorvin ääressä vai odotteleeko sä rennosti sinne, että sitten kun pelit alkaa, onko tämä kaikki käytettävä enemmän huilaamiseen? Kyllä Elivaran kalenteri. Kyllä se joulukuu on treenikausi, ei sitten pääse mihinkään, mutta se on samalla myöskin perheen kanssa sitä harvaa yhteistä aikaa, 1,5-vuotias tyttöni. Meidän kanssa saa herätä ja mennä nukkumaan, niin se on luksusta.
Joo. Todella lämmin kiitos siitä, että vastasit kutsuuni myöntävästi ja tulit vieraksi.